Salaisuuksien kammio. Mitä nopeammin painat, niin sitä kovempaa meet. Ja siellä se auto menee. Vähän peltio kuprulla täältä näkee vähän. Yhdessä ystäviensä Ron Weasleyn ja Hermione Grangerin kanssa. Miten ne sanoo ton Weasleyn oikein, mutta Grangerin ihan päin helvettiä. Harry Potter ei saa mennä enää tylypahkaan. Jos teille tulisi niinku perunasäkkiin pukeutunut alaston kääpiö hyppimään teidän sängylle, niin ja sanoisi, että älä tuu kouluun huomenna, niin tottelisitteko häntä? Ottaisitteko neuvosta vaari? Kokeile komoitusloitsua näihin laatikoihin! Mutta Ron, me emme saa käyttää taikuutta koulun ulkopuolella. Se esti minua pakenemasta Dursleyn luolta jo koko kesänä. Sä haluat saada mut vaikeuksiin. Mä en taida totella sua. On ehkä teidän kämpät, mutta minulla on sentään arvokkuuteni. Saanko repiä teidän kanoilta pyrstöt irti? Elo henkisesti minua kiduttavien ihmisten kanssa ei ole tehnyt minusta lainkaan psykopaattia. Miksi mä voin asua näillä? Näillä on sairaan iso talo, jonne mahtuu 7000 ihmistä, kun Weasleyn vanhemmat panee kuin mitkäkin jänikset. Miksei mä voi tulla tänne asumaan, please? Kiivetään nyt katolle ja hypätään katolta! Mä tykkään Harry Potterista, mutta mä en väitä, että mä muistan kaikkea. Oi perkele! Ron rakas 10-vuotiaani! Meillä on tosiaan ullakolla vittu hirviö, tommonen paskiainen, joka heittää meitä metalliputkilla. Mene sinä rauhoittamaan se. Must ei olisi elämää velho maailmassa. Mulla olisi kauhea stressi kaikesta koko ajan. Niin, että tulee vastaan tollasia pahan henkiä, jotka vaan... Joten ainoa elämäntehtävä, se on niitten luonnossa niinku vaan vittuilla sulle. Tehdä elämästäs mahdollisimman hankalaa. Kiitos kun autoit sen kanssa. Ihanan hiljaista. Sivupersona, kun siellä puhuu, Ron, kuulosti aika samalta. Minä olen Gilly. Vahdin meidän puffpalleroa, koska muuten Fred ja George käyttävät sitä ryhminä huispatessaan. Ja Fred ja George on aika niinku orastavia sarjamurhaa, jos ne niinku käyttää tätä elävää ukkelia niinku pesäpallona. Ei oo terve perhe. Sen mä sanon, ei oo terve perhe. Tässä on kuuluisia noitia ja velhoja kortti. Kiiltokuva Hagrid on... Se on paras velhokortti. Haluaisitko auttaa minua kitkemään menninkäiset puutarhasta? Kyllä mä tiedän, että Landell tehdään töitä ja silleen. Mutta noi ei arvaakaan, että niinku mun elämäni on ollut joka päivä keittää Dudleylle niinku perkele pekonia sun muuta paskaa. Näin hyvin vahvasti aliarvioin niinku Dursleyn mulle antamat traumat. Mitä sä luulet, Ron, että saanko mä jäädä tän vielä, jos mä pudotan tän sun faijas päällä? Oi! Perkele. Tää kasuaali niinku elävien olentojen niinku... kurmottaminen. Nolla. Niinku eikö ole mitään arvoa, saatana, näilläkään alastomilla ihmisillä? Vain koska ei sattuvat syntymään tämän näköjään. Ai perkele! Etkö mukaan ole koskaan ollut velhojen kaksintaistelussa? Ette te molemmat voi puhua samaan aikaan? No niin, tähän ollaan päädytty. Veriseen välien selvitykseen kaksosveljestä kanssa. Pyykkikone on palkintona. Kun näissä taikasauvat on nyt niinku velhomaailman niinku versio aseista. Me vaan tässä hemmetti ammutaan toisiamme. En tuntenut mitään. Joo. Isän kiroamat ruohonleikkurit, jotka silpoo varpaasi, jos tulet lähelle. Niinku todella turvallista. Ehkä on parempi, että asun Dursleyn luona. Tätä ei jaksais. Tätä ei pysty... Oi, sai! Se on vihane. Näillä Weasleyllä on selkeästi joku ongelma niinku pyykinpesun kanssa. Kun kaikki koneet käy kimppuun ja yrittää tappaa heidät sillä itsellään. Joo, aika ruskeita kalsareita, pojat. Siinä on Ronin äidin pikkuhousut siinä. Viistokujalle! Harry! Harry, unohdit heittää hormipulveri, sinä vaan juokset meidän takkaan! Ja niin Harry Potter paloi noita roviolla itse tehdyllä sellaisella. Ja täältä näyttää, kun sielu menee alas helvettiin. Kyllä, kadotukseen joutuu Potterin poika velhoudesta. Se on pakanallista toimintaa sellainen. Tänä yönä Jeesus itkee puolestasi!
Nyt ollaan luovuutta käytetty, jotta saadaan tästä hormipulverin käytöstä niinku gameplay-elementti. Ihan hieno kirja. Draco Malfoy oli hieman ihastunut Harryin. Kerää lisänopeutta, niin pysymme junan edellä. Ja muista varoa esteitä. Te teette kaikesta peliin. Te viisitte kaikesta peliin. Me ollaan hemmetti tunnelissa ja juna tulee meidän perässä ja... Nyt pitää kerätä lisää pisteitä. Noniin Harry, olemme avoimella paikalla. Voit lopettaa sinä raiteita pitkin ajamisen ja väistää junaa. Antaa sen vaikka mennä ohi. Ihan vaan piruuttani. Mä raaputan tätä maalia ihan piruuttani vaan. Ihan piruuttani raaputan maalia. Vittuillakseni Ronille ja hänen perheelleen. Harry! Missä on Ron? Ron ei selvä. Loistavaa, Harry! Tylypahka näkyy jo! Vähän pikseliseksi mennyt. Varo puuta! Harri, sä nyt tahallas ajat siihen. Apua! En pääse ulos! Oi! Oi kai sulla on Ron turvavyöt päällä. Te menette nyt heti tupanne oleskeluhuoneeseen ja minä mietin, miten teitä tästä rangaistaan. 10 raipan isku. Olisiko se sopivan keskiaikainen tapa? Olemmehan linnas. Kun se on niin pieni, toi velhojen kultti on niin pieni, sitä luulisi, että niillä on jotenkin silleen tosi ankarat rangaistukset. No, se on kissa siellä taulussa. Saanko ottaa sinusta valokuvan? Älä vangitse sieluani filmilläsi, please. Minä tarvitsen sitä vielä. Oi, legendapaikka, legendamesta. Tässä näin, elävästi muistan, kun tässä näin seisoin ja... Dumbledore sanoi... Toukki! Se oli silleen aika ikävä rehtoriesittely, mutta ei ole pettänyt sen jälkeen. Että kyllä todella antoi esimakua siitä, että millainen tämä koulu tulee olemaan. Muista sitten, Hagrid, että paukkurake tai mitä vittua ne nyt olikaan, jotkut helveti siemenet, niin... ne eivät saa olla liian helpoissa paikoissa. Ne pitää laittaa kirjahyllyjen päälle... ja ilmaa reunoille, jotta kannustetaan lapsia hyppäämään kovaa ja korkealta. Vittu! Mitä just sanoisit sielun nappaamisesta? Nyt tulee Avada Kedavra. Mikä mua estää sanomasta Avada Kedavraa? Mun pitäis vaan oppia se. Harrin pitäis vaan saada joltakulta tietää niinku pöydän alta kertoa, että hei muuten on semmonen tappoloitsu. Ei sitä kukaan ole täällä säätelemässä. Ei aseissakaan ole lapsilukkoa. Yrttitieto on tuolla päin! Seuraavaksi on yrttitietoa. Tule jo! Ron ulkosti ton valituksensa. Se ulkosti ton motkottamisen muille. Voitko sä vaihteeksi sanoa sille, tule jo, mennään jo. Minulla on kiire yrttitiedon tunnille. Olen näin lähellä, että erotetaan koulusta. Ei ole itsellä aikaa myöhästellä. Tervetuloa toisen vuoden yrttitiedon tunnille. Kylläpä oot vanhentunut vuoden aikana. Tämä tässä on minun lapseni. En minä nyt halua grindata mitään A-arvosanaa, koska ei ole vanhempiakaan, jolle näyttää sitä, että joo hei, sain A:n koulusta. Dursleja ei vaan vittu voisi vähempää kiinnostaa. Harrylle ei ole niitä paineita lainkaan. Se on hyvä, että Harrylle ei ole sitä painetta, että pitää niinku vanhempia miellyttää. On vaan se, että joku kalju jätkä yrittää tappaa se, että... Tiesitkö, että yrttitiedon luokkaan pääsee tuosta salaovesta? Sinä pässinpää varmaan näit, että minä juuri tulin sieltä ulos. Ja sä oot luihune, sä oot vittu vihreä, sä oot luihune. Miksi sä oot kiltti mulle? Mitä ihmettä? Aivan, sehän vittuilee. Piilokettuilun mestari. Se näkee, että mä tulen yrttitiedon luokasta ulos ja heti alkaa louksuttaa leuko, että tiesitkö, nutipää, että tuosta ovesta pääsee yrttitiedon tunnille. Silleen vaan sarkastisesti niinku
neuvoo minulle niinku ilmiselviä asioita, ihan kuin minä olisin täyspuupää. Oli kyllä aika pirullinen. Minä eksyn ja lopulta tulin ulos tästä seinästä. Se on varmaan salakäytävä. Olenko mä nyt oikeesti menossa helvetti Neville salakäytävä? No kai mä nyt menen. Okei, joo, kiitos Neville, moro vaan. Puolet lapsista näyttää stressaantuneet perheen isiltä. Harri, odotan sinua edelleen. Turpa kiinni, joo joo. Hemmetti, tulee karhukirjeitä. Kyllä minä nyt tulen. On pitänyt ottaa vähän opintolainaa, jotta pääsen läpi tästä, kun Dursleyt ei yhtään tue mun opintojani. Heti tulee, että maksan velat. Pöllökirjeet tulee. Mitä aiot tehdä asialle? Taikoo minut sammakoksi, hä? Minulla ei ole hyvä olla! Ron, nyt on mentävä nopeasti Hagridin luokse. Ronia yrjöttäjä heikottaa, nyt ei mennä sairastupaan, nyt äkkiä Hagridin luokse, se on tärkeää. Ai sairas, nokkoseen hyppäsi. Ron, jos mä kuolen matkalla, niin voitko venata mua? Mä oon aika heikos hapes. Mä oon aika heikos... Ron! Ron! Ron, odota! Kyllä minut viedään sairastupaa. Ronille ei ole varaa tähän, saatana. Pitää mennä Hagridin kotikonstoja. Eipä ole videopeleissä ollut ennen tällaista kohtausta. Niin kuin on aika eeppinen musa kohtaukseen, jossa ollaan parasta ystävää viemässä yriöämpäri ääreen. Ne on hyvät kuvat tuo alhaalla. Ron vaan niinku yriöö kaiken sisältönsä ulos ja Harry Potter näyttää John Lennonilta, joka ollaan just ampumassa. Voisitko oksentaa yhteen ilmansuuntaan? Sä teet tän kaikil vaan hankalemmaksi ja kiusallisemmaksi. Ron, sä oot huono ystävä. Nyt olen vihdoin valmis sanomaan sen, mutta sä oot huono ystävä. Harry, et saanut kiinni tarpeeksi etanoita. Koita uudestaan. Ron, haluatko oksentaa vielä uuden kierroksen mulle, please? Hagrid sanoi, että ei riitä. Kiitos, kun puolustit minua, Ron. Varsinkin, kun taikasauvasi ei edes toimi kunnolla. Joo, okei, mitään. Hiljaa. Hiljaa. Musta vähän tuntuu, että ovi on lukossa. Tapan sinut. Jaha. Mitä? Hagridilta tuli ääniviesti. Tule tänne. Tule. Hagrid, nyt turpaki. Taistele, Harry! Nyt kyllä ylimyytte tätä koulunkäyntiä. Say the line! Lockhart! Täydellistä! Tässä huoneessa voitte joutua kohtaamaan pahimmat pelkonne. Minun vasen silmäni. Minä pidän huomenna juhlat. Tule jo, Harri. Sieltä ei kannata myöhästyä. Lupasan nikkettesi koko aikaa valittele, kun mä en jaksais. Mä en jaksais, että sä pysäytät mut joka metri. Tätä tietä, Harri. No mä luulen, että se nikki... Se taitaa aika... Perkelee! Tätä tietä, Harri. Freestyle. Tätä tietä, Harri. Oliko peräti 10 sekunnin tauko? Ei ollut 10 sekuntia, oli varmaan 5. Tätä tietä, Harri. Ja nyt se Nick lähti. Nyt se Nick jätti minut rauhaa, että nyt en kyllä auta Harria enää yhtään enempää. Hän saa itse taistella tiesä läpi tämän kuolettavan saatana hyytelön. Etana kuoppaan, voi kuinka ihastuttava elämä, että ihastuttaa niin saatanasti. 12-vuotiaan elämä ei voisi parempaa olla. Ei voi olla parempaa! Se olisi varmaan vitun perseestä ollut aave. Voi toistaa vaan kahta asiaa. Tätä tietä ja haista paska. On kyllä aika kuollut meno. Ah, ha, ha, ha.
Ahahahahahahaa. Minulla on kädessäni laatikko! Miettikää kuin helvetin paljon megaforceita. Raatelen sinut. Hagrid, sinäkin täällä! Harri, maksa velat! Tule tänne! Tätä tietä, Harri! Hiljaisuutta!